Sinä ansaitset hauskemman Helsingin, mutta mitä ihmettä se tarkoittaa? Hauskempi Helsinki on kansainvälisesti menestyvä metropoli, joka tarjoaa monipuolisesti kaupungin iloja, tapahtumia, palveluita, ravintoloita. Panostetaan rohkeaan arkkitehtuuriin, monipuoliseen kaupunkikuvaan ja rakennettuun viherympäristöön, kuten ulkoilureitteihin ja puistoihin. Tehdään Helsingin kaduilla kävelemisestä hauskaa. Haluan, että kaupungin kasvun haitat minimoidaan aiempaa paremmin. Rakentamishankkeet ja katutyöt eivät saa jumittaa kaupunkia. Vaadin, että ne saadaan nopeammin valmiiksi. Juristina tiedän myös, miten tämä konkreettisesti saavutetaan. Liitetään urakkasopimuksiin selvästi nykyistä tiukempia ehtoja hankkeiden aikatauluista ja suositaan kilpailutuksissa sellaisia toimijoita, jotka pystyvät suunnittelemaan työmaat mahdollisimman vähäisin haitoin kaupunkilaisille. Esimerkiksi liikennehankkeiden tulee valmistua samalla, kun asukkaat pääsevät muuttamaan uusiin asuntoihinsa, ei vasta sen jälkeen. Haluan, että Helsinki menestyy ja auttaa kaikkia asukkaitaan menestymään. Poistetaan varhaiskasvatusmaksut ja varmistetaan, että koulut ja päiväkodit ovat kaikille lapsiperheille enintään vartin päässä kodista. Näin saamme houkuteltua lapsiperheitä helsinkiläisiksi veronmaksajiksi. Olen Tari Kahsanula. Äänestä minut tekemään sinun Helsingistäsi hauskempi.